Toivotan katsojat tervetulleeksi tässä jaksossa kanssamme aivan huikean upealla Höksöuran saarelle. Tässä ensimmäisessä jaksossa tutustumme kylään ja kuuluisaan Varmorskafeeseen. Toisessa jaksossa viikon kuluttua käymme Keisarin ja Sandvikin rannat. Olemme vasta toista kertaa tosiaankin Kemiön saarella, johon ihastuimme heti ensisilmäyksellä edellisellä käynnillämme. Matkailuautolla saarella on mukavaa ajella hyväkuntoisilla teillä, merellisten maisemia ilahduttaessa usein kahta puolen tietä ajettaessa. Löövön siltaa ylittäessä avautuu molemmin puolin aivan ainutlaatuisen komeat merelliset näkymät. Vahinko vain, ettei tuohon sillalle ole saatu aikaan mitään kuvauspaikkaa. Käsnäsiin johtavalta tieltä käännytään 3 kilometrin päässä olevan Svärtnäsin lossirantaan, mistä pääsee Höksöran saareen lossin kyydissä ilmaiseksi ympäri vuoden. Joissakin matkaoppaissa sanotaan lossimatkan pituudeksi 10 minuuttia, mutta kyllä minun kelloni mukaan siinä meni vain 6 minuuttia. Saarelaiset eivät liian pidä siitä, että Höksöörassa ajetaan autoilla. Siksi monet jättävätkin autonsa Svärtnäsin lossirantaan ja tulevat jalan tai polkupyörien kanssa saarelle. Kumpikin tapa sopii hyvin tutustua saaren nähtävyyksiin. Etäisyydet ovat siellä lyhyitä. Näitä maisemia katsellessa tuli tunne aivan kuin aika olisi seisahtunut. Myös satukirjoista tutut kuvitukset muistuttavat kylän näkymiä. Kohta tien vasemmalle jää erittäin kuuluisa Varmorskafe, johon palaamme hetken kuluttua. Mikäli olet liikkeellä matkailuautolla, kuten me olimme, niin tänne pysäköintialueelle kannattaa kääntyä täältä tien oikealta puolen. Kyllä siitä mahtuu 7,5-metrisellä autolla, kuten mekin, hiukan vaatii tarkkuutta käännyttäessä. Nyt pieni visiitti Varmorskahvilassa, jossa on pienen sisäravintolan lisäksi laaja pihaterassi, missä vierailijat nauttivat sekä kahvilan herkkuja kuin myös ruokatarjontaa. Ulkokeittiöstä saa myös maukkaita ruokia. Me nautimme rommikinuskileivokset maistuvan kahvin kerran. Ja jos ei joutuisi pitämään linjoistaan huolta, niin olisi kyllä mennyt toinenkin leivos. Oli se vaan niin sun mukainen. On aika sanoa näkemiin kuvissa näkyville daameille kuin myös Varmorskafeellekin.
mikäli mielit mennä tänne Höksöuraan saarelle kuvailemaan, niin varaa paljon muistikortille tilaa ja itsellesi aikaa. Höksöura on siis kylä Kemiönsaaren kunnassa Hiittisten saaristossa. Kylä oli aiemmin tunnettu luotsiasemana ja tätä perinnettä jatkaa kylässä sijaitseva merenkulkulaitoksen väyläasema. Kylän vanhat tilat ovat suurimmaksi osaksi vanhoja luotsitiloja 1700-luvulta. Kylässä on noin 50 ympärivuotista asukasta. Saariston rauhaa hakevan kannattaa suunnata saarelle kesäsesongin ulkopuolella ja tallustella tai pyöräillä eväsrepun kanssa kylän poikki ihastelemaan Keisarin ja Sandvikin rantoja. Syksyn raikkaudessa kylän raittia on miellyttävä kulkea. Talvella pääsee ihastelemaan ulkolaitumella viihtyvän karjan tuuheita talviturkkeja ja keväällä mereltä kantautuu allien haahkojen laulu. Seuraavassa jaksossa tutustumme Höksöuran saaren kahteen toisistaan erilaiseen rantaan. Keisarin ranta on venesatama, josta löytyy kioskiterasseinen ynnä muut fasiliteetit. Sandvikin rannasta löytyy nuotio- ja grillauspaikka. Siellä voi myös vaikkapa telttailla. Kummassakin voi myös yöpyä matkailuautolla. Kuten kuvista näette, kaikki tiet täällä ovat hyväkuntoisia hiekkateitä, eikä saarella ole asfalttia. Tapaamisiin ensi jaksoon, se on moro nyt!